lähettäis tutkimaan orainpolku vuosien tauon jälkeen. Ihan uusi paikka. Niin, toisen on täällä käynyt. Tää onkin niin lähellä nyt. Ei muuta kuin lähdetään menee ja katsotaan millaista settiä täältä tulee. No mikitkin testissä ja... Ai niin sä laitoit sen tallennusta. No vähän minä. Tallennus päälle, no niin. Muuten ei oo käynyt, jos ei tallennusta. Annan taas tän karbiinin täältä. No niin, sit täällä ei oo joku kävely. Nonni. Vasemmalle lähetään ja oikealta tullaan. Tässä lukee. Laavulle 4.1. Heipu sinne vaan. Täällä oli muistaakseni hyvät nuo merkit, näköjään on vielä parantunut vuosien varrelta. Punaisia täpliä seurataan. On tuoretta puuta, juu. Täällä on kaikki uusittu. Ei ole minkään muistikuvaa, kuinka pitkä tää nyt oli loppujen lopuksi. Ai mikä? Koko reitti. No siinä oli siinä blogissa niin 10 kilsaa. Joo. Täällä on ihan mäkeäkin. Oh. Onneksi ei saada vettä, voisi olla liukasti. Mitä? Onneksi ei saada vettä, voisi olla liukasti. Niin. Eka taukopaikka. Ja joku lätäkkö näkyy jo. Ton rannalta kun me lähdettiin. Niin varmaan joo. Ei ihan auta näin. Kelikin on paljon parempi mitä se on, kun ollaan tää mettäsuojassa. Kohta kuuma. Niin on. Joo. Tuolta me tultiin ja toiseen suuntaan jatketaan. Kohta puoliin. Joo. Reitit näkyy selkeästi kyllä. Punaista täplää joka puolella. No. Punatäplä tauti. Joo. Seuraava näköalapaikka. Ei näet viimeksi ollut näin useasta, että mulla oli kiire. Tulisi puita vähän kaadettu, että näkee paremmin. Joo. No siihen on riipparipaikka. Niin ois. Vähän syrjempää, niin ei ois nää kävelijät täällä haittaa. Mutta joo, löytyis hyviä tästä rinteestä kyllä. Isoa puuta ja hyvää näköalaa. Ei voi tehdä päätös, että jäädään yöksi tähän, koska makupussi on siinä autokatoksessa. Sitten tultiinkin hakkuaukealle, Joo. joka oli viimeksi just hakattu, niin vähän on mäntyä jo kasvanut. On muka tultu 1.8 jo. Elikkä joo.
Mulla on puolet tullut tosta, mitä tossa lukee. Oraanlampi. Oh. 16 minuuttia. Niin. Kilsavauhtiseni. Pari tuntia. Vähän reilu. Ups. Tää on tällaista kivaa kangasmaasta. Oh. Näkee hyvin ja Tasasta kävelee. tasasta kävelee ja aurinkokin paistaa. Ja uudet pitkospuut sitten väliin kosteikon yli. Vettäkin löytyy vähän väliin. Joo. Seuraava penkki. Varmaan näköalapenkkiä nimeltä. Taas löydettiin tie. Tällainen on Siitä nyt sitten valittiin, että ei lähdetä partiolaisten majaan. Voi olla, ei olla aina valmiita, niin mennään tänne seuraavalle laavulle. Huori on 1,4 kilsaa, joo. Sinne siis. Sitten oli se vuoden jälkeen oli se laavu tosiaan, missä mä en viimeksi pysähtynyt, kun siellä oli Aatamin asussa niitä uimareita. oh. Joo. Sellaista se on. Ja slalomia. Siellä on Luotolahden vuori ja laavu ja mitäs tää toisessa on? Metsätie. Oikopolku. Okei, ei lähdetä oikomaan. Kerran tänne saakka ollaan tultu. Ei saa pyöräillä. Noniin. Hyvä, ettei tultu pyörillä tänne. Joo. Hetken kyllä kävi mielessä, että Kyllä. jos olisi kuitenkin tullut pyörällä. Alkaa olemaan Tuomas Veturi olo. Jähäluttaa. Kaikki sitten helpottaa sitä elokuureissua. Aerobinen kunto. Vallan fantastinen. Joo. Varmaan sanoo kello tämän reissun jälkeen, että
Toipuminen 4 viikkoa. Ja jos se sais kelillä, niin sanois vielä siinä perään, että se on tanan läski. Joo. Oikein mä muistin, että maisemat on komiat. Ollaan vaan mökkisiä. Joo. Tuolla toisia. Sehän menee pitkälle. Hyvä vielä pidemmän. Joo. Yes. Me ei kiivetä tuolle toisellekin vuorelle. Mitä? Tässä me kiivetä tuolle toisellekin. Joo. No niin, siellä oli ne paremmat näkymät. Joo. Joo. Kokeillaan nauhoittaako sitä. Mitä? Laitoin vähän tarkkuutta pienemmäksi, kokeillaan, että onnistuuko kuvaus. Ainakin nyt on 15 sekuntia. Joo, ne on ihan hyviä pätkiä, 15 sekuntia. On täällä vähän näitä haastavampia mäkiä muutamia. Joo. Ei niinkö paljon miuta huonommilla jaloilla voi tulla enää. Tai menee rauhallisesti, niin kyllähän sitä pääsee. Täällä on vähän enemmän vaihdettu pitkospuita. Tanniin.
Hyvä mäkihän tähän vielä tuli. Joo. Päästiin laavulle. Tää on ihan kunnon laiturit ja kaikki. Kyllä varmaan. Puukouru on tyhjä vai? Joo. Ei tarvitse tehdä tulia. Pienestä kiittoa 5 kilometriä, kun nousin ylös, niin ilmoitti, että 5 kilsaa täysin. Sulla on 5 kilsaa, mulla on vasta 4,68. Mitä? Ai mitä se vaan tärisi? No, tasan 5. Sä et huoju tarpeeksi. Mä vielä laitoin myöhemmin päälle. Minnekä päin mä en täällä? Minnekä päin se on? Tästä takaa meni tonne ylös tuo. Tuolla oli joku. Seekö tonne mene tuo polku? Täh? Vai mihin menee polku? Ei kun mitä? Missä on tää plät? Mun menikö? Tuolla menee. On siellä rannassa. Eli on tuossa metsäautotie, mistä pääsee puita tuomaan näköjään. 3,1 kilsaa. Karvalampi. Onkilammen laavu. Siellä on se. Joo, siellä on. No. 10 kilsaa on näköjään pituus. Ai, tässä on Luontolahden kapia. Tuolta, joo. Noniin. No, kato, tohon on piirretty toi. Olet tässä. Niin on Karvalampi on se, joka on se jo suolla keskellä. Oh. Ei muut kuin tossuu toiseen eteen. Näin se on, ei se loppu, jos se sitä suorita. Niin. Se on sitten kuolimo. Muistan, että täällä virtasi tää vesi tässä polulla viimeksi. Joo, jouttiin kiertohommiin. Se oli puu kaatunut. Joo, ja taas pitkospuut ja taulu. Tässä minä olen syöty. Kantarellisoppa. No perkele. Suomaisemalla. Joo. Ja hyttysten syötävä oli silloin. Nyt ei ole hyttysiä. Tää on sukankorjaustaukolla. Onneksi on pitkospuut, ei tarvitse tää suolarämpiä. Joo. Siitä vois kai kokeilla. Joo. Upottaako? En ole ihan varmasti. Sanotaanko, että ei välttämättä heti, mutta ei siinä voi kauan seisoa paikoilla, kun alkaa tuntua, että uppoaa. Kato, täällähän on muitakin. Toisia ihmisiä. Onneksi on
Ahvenlampi, Jonkilammen lampi. Sinnehän me ollaan. Se on ihan just siellä. Joo. Kyllä. Siitä ei ollutko enää sit vajaa 2 autolle. Ja tosta olisi se 300 metriä autolla. Joo. Siis tosta pääsee suorempaa 200 metriä tuolla olisi. Niin tää on se autotie. Joo. Eikö me polkua pitkin mennä? Joo, mennään polkua. Tää on polulle lähetty. Niin. Hyvä kun huomasit, minä ajattelin, että onpas tehty nyt tuo viimeinen pätkä. Toi on varmaan se, mistä autolla olisi ajettu sitten. Joo. Ajattelin, meillä olisi ollut tuossa 200 metrin päässä nyt auto, jos sieltä olisi lähdetty. Joo. Niin joo, siis joo, kyllä. Rupes hölmöille. Onkila. Ei kun tää oli, niin Onkilan pitää. Joo. Meillä olisi laavu ylhäällä ja onget alhaalla. Joo. Niin tossa. Joo. Ja se autopaikka oli tossa ihan vissiin tossa yläpuolella. Joo, varmaan se siinä ihan on. Pitäisikö se käydä rannassa? Käydään laiturilla. Käydään viimeksi. Täällä on silloin onget. Katsotaan, onko nyt jotain vesilintujakin. Taitaa olla sotkapoikinen. Ei ole vielä poikinen. Mä muistaakseni tosi syvän näköinen. Mitäs otettaisiko varman päälle ja mennään samaan rektiin takas, mitä on tultu, ettei eksytä. Joo, otetaan. Tai sitten tuosta tielle kun päästään ihan ensimmäiset oikealle ja lähdetään sinne. Eli täältähän me tultiin. Tuonnehan me mentiin. Pikainen loppupuhe tähän, että sopivan mittainen reitti. Mukava reitti. Kyllä, 3 tuntia. 3 tuntia, 10 kilsaa. Muutama aika jyrkähkö mäki, että sauvat ei ole liiottelu. Ja ei siinä mitään. Tästä on hyvä lähteä sitten rakentaa kuntoon, koska ollaan aika alkutekijöisiä. Tai minä. No, ei tässä. Kiva reissu tuli tehtyä. Nyt on iloinen mieli. Joo. Ei kun kaupan kautta kotiin.